No niin. Tervetuloa Kulo Valkea podcastin pariin. Tämä on Herätyksen tuliseurakunnan nuorisotyön oma podcasti. Mä oon Santtu Kautonen, Herätyksen tuliseurakunnan nuorisopastori. Tänään meillä on aiheena, mihin sun usko ja elämä perustuu. Ja mulla on vieraana Essi, Heny ja Eetu. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Ja tämän kuukauden teema meillä on tosiaan perustus ja siksi mä oon kutsunut nämä ystävät tänne keskustelemaan aiheesta, mihin sun usko perustuu ja mihin sä perustat sun elämän. Ja mä toivon teiltä semmoisia jotakin konkreettisia, semmoisia elämänmakuisia vastauksia. Ei mitään semmoisia saarnoja tai että niin kuin semmoista tiedätte mitä tarkoitan, vaan Semmoisia pyhäkouluvastauksia. niin, no niitä voit antaa niitäkin, jos ne on sun elämän todellisuus, niin anna tulla vaan. Mutta nyt sen pitemmittä puhetta, niin Heny, joka siinä olitkin jo äänessä, niin mihin sun usko ja sun elämäsi perustuu? No siis vastaushan on Jeesus. Amen. Oikea vastaus. Hyvä, nyt on käsitelty nämä pyhäkouluvastaukset. Sen päälle sanoisin, että mun oma usko perustuu tiedon ja kokemuksen sellaiselle yhteen liitetylle jollain sellaiselle sekoitukselle, sellaiselle isolle sopalle. Että siinä on tausta siihen, että on ollut tieto. Mä oon kasvanut sellaisessa perheessä, missä mä oon oppinut tietämään, että Jeesus on kuollut mun puolesta ja että mä oon tiennyt, että Raamattu on totta, mutta se ei ole ollut mulle vielä omakohtaista. Ja sitten on tullut piste, kun mä olen ottanut sen omaan elämääni ja sen jälkeen mä oon todennut, että mulla on myös kokemus siitä, että Jeesus on kuollut mun puolesta ja kun tätä elämää nyt on elänyt sitten tänne asti ja on pysynyt siinä uskossa, niin voi sanoa, että mulla on aika hyvin jo kertynyt se kokemuspohja siihen, että minä uskon ja sen perusteella on vaikea enää lähteä niin kuin kieltämään sitä, että en uskoisi, koska on aika sellainen niin kuin perustavanlaatuinen pohjavire tuolla, että minähän uskon Jeesukseen, joka on kuollut mun puolesta ja mulla on suhde hänen kanssaan. Elikkä sun tieto ja ymmärrys Raamatusta on tullut sillä tavalla kokemukseksi, että nyt se on semmoinen niin kuin soppa, mitä sä syöt ja tuut ravituksi. Noinkin sen voi sanoa. Kuulostaa hyvältä. Sä elät siis vatsa täynnä. Joo, kyllä täytyy myöntää, että on sellainen kohtalaisen kylläinen olo päivästä toiseen, mutta pidän sitä ihan hyvänä. Tuo on kyllä oikeasti hyvä pointti, että sun uskon elämä voi olla semmoista, että sä koet tyytyväisyyttä, sulla on vatsa täynnä, sä et ole jatkuvasti semmoisessa nälkätilassa ja näännyksissä, että ei vitsi kun pitäisi jaksaa tänäänkin uskoa, vaan että Jeesuksen seuraamisesta voi tulla sulle semmoista arkea ja semmoista elämän todellisuutta, että se on niin kuin sä olisit jatkuvasti vatsa täynnä, että sä et näe nälkää. No Eetu, mihinkä sun usko ja elämä perustuu? No, mä oon kyllä tässä ihan niinku kaikella mukana, mitä mussa on, että mä huomaan viime vuosina tuntuu, että löydän koko ajan lisää, mitä voin niinku tuutata tähän uskon elämään. Mutta mulla on samanlainen tausta kuin Henyllä. Mä tunnistan toi kuulosti tosi tutulta, että oli tietoa ja tämmöistä niinku, mä hyväksyin ne asiat, sanotaan näin. Eli että mä hyväksyin, että Jumala on olemassa ja mä hyväksyin sen, mitä mulle opetettiin ja mä olin samaa mieltä. Mutta kyllä niinku, voisiko sanoa, että se, niinku, se kokemus tai se tunne tuli mukaan kunnolla siinä vaiheessa, kun mä itse myös valitsin. Ei vaan niin, että mä oon samaa mieltä, joo, mitä noi tuolla puhuu, niin mä niinku komppaan. Että toi on mun juttu, toi on mun niinku usko myös. Mä valitsen tämän saman asian. Ja totta kai niin kuin Jumalan sana, että se ei ole semmoinen määrittelemätön ameba tai semmoinen joku brainstormauksen tulos, missä on niin kuin vaan asiat kelluu tänään toisenlaista ja huomenna jotain muuta, vaan että niin kuin se on tietyllä tavalla niin kuin selkeä se ilmoitus tai täysin selkeä se ilmoitus, mitä sana sanoo, että mihin mä uskon, kun nyt tässä aiheena on perustus tai teemana, niin nimenomaan, että on niin kuin ne palikat selkein. Että mä en nyt rakenna mitään märästä hiekasta mitään linnaa, vaan tämän tämmöistä niin kuin duplopalikkahommaa enemmän. Pienten lasten isä toteaa, että on niin kuin duplopalikoista rakentaisi. Että sulla oikeasti oikeat palaset oikeilla paikoilla ja siitä rakentuu jotain konkreettista ja todellista
se mitä me elämäksi kutsutaan. Joo, just näin. No tuosta tulee vääjäämättä mieleen tuo Matteuksen evankeliumista vuorisaarna, missä Jeesus sanoo tai kertoo sen vertauksen 2 rakentajasta. Ja sehän löytyy nyt tässä muistaakseni 7. luvusta tästä näin, kun kääntele auki kyllä, jae 24, kun sanotaan, että sen tähden on jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulvivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan ja se sortui ja sen sortuminen oli suuri. Niin tässähän Jeesus kertoo nyt selkeästi vertauksen siitä, että hänen sanansa varaa rakentaminen ja hänen sanansa mukaan eläminen on sitä, että rakentaa sille perustukselle eikä tee semmoisia hiekkalinnoja, vaan sun elämä on niin kuin kalliolla, eli jotain pysyvää, todellista, konkreettista, mikä kestää sun jalkojen alla sun elämäsi painoa. Joo, just noin. Et mä niinku, vaikka sanonkin näin rohkeasti, niin mä oon täysin varma, että olosuhteiden muuttuessa, niin nämä ei muutu nämä asiat mun sisimmässä tai se, että mihin mä uskon, niin tämä ei tule koskaan muuttumaan. Mä oon ihan varma siitä. Eli että tuli hyvä päivä tai huono päivä, nämä asiat pysyy aina samaan. Aivan, ja eli jos tätä asiaa katsoo ikään kuin toista näkökulmasta, niin se miksi sä oot noin varma, että se ei muutu, johtuu siitä, että se sun uskosi ei ole peräisin tästä maailmasta, ei sun omasta pohdiskelusta, ei sun omista ajatuksista tai mikään sun tunne, vaan sä oot saanut se uskon taivaasta. Joo. Ja vaikka mereaallot löys kuinka korkealle, niin ne ei huuhdo sitä taivasta, mistä se usko on tullut, että niillä ei ole valtaa koskettaa sinne, vaan sä oot Jumalalta saanut uskon sun sydämeen, joka on tullut taivaasta suhun lahjana. Ja tää on sun elämäsi niin kuin perustus. Joo, amen. No okei, amen. No mites Essi, mihin sun elämäsi ja uskosi perustuu? No ennen mä ehkä sanoisin, että kokemuksiin kokemuksiin, mutta ei toki enää, koska mulla on just ennen nimittäin ollut sellainen tilanne, että tulipa huono tai hyvä päivä, niin se vähän niin kuin, mulla ei ollut vähän niin kuin mitään semmoista kalliota oikeasti mun jalkojen alla, että sitten mä menin ja viskelsin kun tuuli ja olin tuulen vietävänä niin sanotusti, mutta sitten kun mä ajattelin, mitä mä niin kuin teen tälle asialle, että ei voi mennä näin, niin sitten mä tajusin, että on Jumalan sana Raamattu, että mä en oikeasti tiedä, mitä siellä sanotaan, että mä en oikeasti tiedä sitä totuutta, vaan että mä tiedän vaan nämä mun tunteet. Niin Jumalan sanaan perustuu mun usko. Eli ennen sun uskon elämä oli semmoista, oli kokemusta, sulla oli kokemus, sulla oli hyvä fiilis Jumalasta, uskomisesta, sä olit innoissaan jossain nuorten illassa tai jossain ja sä olit fiiliksissä, että jes, mä uskon tänään, mutta tuli huono päivä, niin susta tuntui, että mä en usko ollenkaan. Joo, just näin. Okei, no kerro vähän, millä tavalla sä pääsit siitä niin kuin eteenpäin? Sehän on hyvä, että sulla on kokemus Jumalasta ja sä koet Jumalan hengen läsnäolon ja että Jumala rakastaa. Nämä on kaikki hyviä asioita. Mutta sitten jos seuraavana päivänä tuleekin vastoinkäymisiä ja se kaikki romahtaa, niin sehän kertoo, että jotain vielä puuttuu. No kyllä mä siinä hetken rämmin. Mä muistan, kuinka mä monta kertaa sitten olin mun huoneessa joskus nuorempana yläasteella ja vaan itkin mun semmoisella harmaalla matolla, että mä tiesin, että saatoin vaikka 3 viikkoa rämpiä, sitten mä itkin ja sitten mä taas maistoin sen armon. Mutta sitten no toi mitä sä kutsut nyt rämpimiseksi, niin mä ymmärrän sen tällä tavalla, että sulla oli jotain asioita, mitä sä koit tehneesi väärin, eli siis syntiä, tai sitten sulla oli jotain sun elämässä, minkä sä olisit toivonut olevan toisin, mutta se ei kuitenkaan ollut. Eli että sä olit niinku voimaton elämään sun elämää silleen, että sulla oli ajatus, mitä sä haluat, että se on, mutta sit sä et kuitenkaan ikään kuin yltänyt siihen, että sun kokemus raahassa ja rämmit semmoisella suolla, että voi kumpa mä pääsisin tonne korkeuksiin. Onko tämä oikea tulkinta sun puheesta? Joo, mutta että ehkä mä sanoisin, että mä vahvistuin Jumalan sanassa
niin sillä mä sitten pääsin niin kuin eteenpäin. Että sitten mä aina puhuin niihin tilanteisiin sitä, mikä on totta. Se, mitä mä olin saanut Raamatusta. Aivan. Elikkä Jumalan sana oli se kestävä perustus, mihin sä sitten sait niin kuin nousta. Et kun sä rupesitkin ottaa enemmän sanan huomioon, sä rupesit miettiä, lukea Raamattua, niin sä huomasit, että täältähän nämä vastaukset tulee. Joo, ja kyllä se tunnekokemus tulee sitten perässä myös. Joo, se on hyvä, että saa kokea tämän elämän niin kuin ihan koko painolla ja olemuksella. Että elämähän on mielekästä silloin, kun se tuntuu mielekkäältä. Mutta vaikka kaikki asiat olisi hyvin, mutta se ei tunnu siltä, niin silloinhan sulla ei ole kaikki asiat hyvin. Tällä jos tämmöisellä kirvesmiehen logiikalla voi tätä asiaa koittaa sanottaa psykologisesti. No, mitä te veljet mietitte tästä aiheesta? Essin kuvailua tuosta tuommoisesta niinku sisäisestä ristiriidasta. Niin jotenkin, että mattokin oli harmaa ja niin kuin, että ihan hienosti sanotit sen semmoisen niinku, harmaan ristiriidan elämässä. Mutta mä ajattelen, että tosi monet kyllä elää koko elämänsä jopa tuommoisessa, että ne niinku haluaisi nähdä, että ne mitä ne kuulee vaikka seurakunnassa, lukee Raamatussa, että ne olisi totta. Ja sitten kukin valitsee, että joko niin kuin hylkää niitä, että okei, että tämä mun elämä nyt ei näytä siltä, niin ehkä ne ei sitten olekaan totta, tai Jumala ei ehkä haluakaan mulle näitä asioita nyt jostain syystä antaa. Mutta että ei ehkä etsi sitten lopulta sitä, tai niin kuin anoa tai jotenkin lähde haastaa sitä, että okei, että mä näen, että Raamatussa oikeasti muuten sanotaan tälleen. Niin, että miksei se mukaan voi olla totta mun elämässä. Niin kyllä mä ajattelen, että kun tulee semmoinen rohkeus siihen, tai into tai edes kaipaus, niin että edetkää, niin kuin ikään kuin kattokaa, että oikeasti, että kestääkö Jumalan sanaa koetuksen. Mä oon ihan saletti, että se kestää. Siis tavallaan tulee mieleen tällainen, niin kun mainitsit tuossa, että niin edes kaipaisi sitä, kun tavallaan muistan ehkä joskus jopa rukoilleen silleen, että haluaisin haluta. Eli että ei edes niin kuin, että mä yritän haluta niin kuin enemmän lukea sanaa tai lähemmäs Jumalaa tai jotain sellaista, vaan että mun rukous on jossain kohtaa lähtenyt liikkeelle siitä, että Jumala auta, mä haluaisin haluta enemmän sinua. Että tavallaan niin kuin astunut siihen, että minä olen ihminen ja sinä olet Jumala, että voisitko antaa minulle sen, mitä minä tarvitsen, että minä pystyisin edes haluamaan lähemmäs sinua. Tuo on hyvä kuvaus siitä avuttomuudesta ja lapsen kaltaisuudesta Jumala edessä, että jos häneltä kerta tulee kaikki, niin me ei tahdota Jumalan tahtoa eikä asioita ilman, että hän vaikuttaa sen meissä. Mutta taas sitten, kun se on hänen tahtonsa, niin kyllä hän varmasti haluaa sen meissä vaikuttaa, että ei se hänestä jää kiinni. Mutta välillä se meidän oma sielun kokemus on kyllä just että kumpa mä edes haluaisin haluta antautua nyt Jumalan tahtoon. Sitten kuinka monta niin estejoukossa, niin kuinka monta niitä hypättäviä esteitä voi olla, että aina lisää yhden kerroksen, haluaisin haluta, että haluaisin, että Sitten se on sellainen 100 metriä aina. Niin joo, että läpi vaan. No mulla tulee mieleen noista, että kun on tommosia kysymyksiä, niin kuin varmasti esimerkiksi sulla oli siinä tilanteessa, kun sä olit siellä sun harmaalla matolla, sä mietit, että mikä tässä on vikana. Ja monella on, ja siis aina, kaikillahan meillä on näitä kysymyksiä, ei ainoastaan monella, vaan meillä kaikilla on monta tämmöistä kysymystä, jotka on, että okei, mistä tässä on kysymys, mikä tähän on vastaus, mitä mun pitäisi tehdä tässä tilanteessa, ja niin kuin, mikä on se tämän jutun pointti. Niin tämä nostaa mulla mieleen Matteuksen evankeliumi 22, kun on saddukeukset, jotka kysyy Jeesukselta sen niiden kysymyksen, mikä niitä askarruttaa, että miten tämä homma voi olla näin. Ja siinä on siis kysymys siitä miehestä, jolla oli vaimo ja mies kuoli ja sitten näin, ja miten sitten ylösnousemuksessa tässä tilanteessa tapahtuu. Voit lukea se itse Matteuksen evankeliumin 22. luku, jos haluat. Mutta täällä Jeesus vastaa näille saddukeuksille, että te eksytte, koska te ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Eli että Raamatun sana ja Jumalan voima, joka on evankeliumi. Raamattu on sanonut, että sana rististä on Jumalan voima. Siis sanoma Jeesuksesta Kristuksesta ristiin naulittuna teidän puolesta, kuollut, noussut ylös. Siinä on Jumalan voima.
Niin, että se mitä kirjoitukset todistaa ja mitä ristillä tapahtuu, nämä yhdessä niin kuin tarvitaan molemmat, että sä löydät vastauksen sun tilanteeseen sun asiaan. Ja siis tuohan kuulostaa sen jälkeen kokonaisvaltaiselta elämältä. Että jos sulla on pelkkä sana, niin sitten ollaan tavallaan sen paperinmakuisen pelkän sanan äärellä ja sitten toisaalta jos sulla on pelkkää voimaa ilman sitä perustusta, niin sit sä oot tuulten heideltävänä ja sen kokemuksen varassa, että olenko hyvä vai huono päivä. Jos onnistut sekoittamaan molemmat samaan miksiin, niin voi olla, että elämä tuntuu ehkä raahtuisen verran todellisemmalta. Ja sitähän me halutaan elää, todellista elämää. Ja että se meidän elämän todellisuus pitää yhtä sen uskon kanssa, mikä meillä on, pitää yhtä sen Raamatun sanan kanssa, mitä me luetaan. Että se ei ole niin, että meillä on joku korkea oppi, kun evankeliumi ei ole oppi, vaikka siinä oppi onkin. Niin, että meillä on joku korkea ajatus ja sitten meidän elämän todellisuus raahaa jossakin siellä niin kuin harmaalla matolla tai suolla rämmitään tai mitä kuvaa sitä antaa. Ja sitten me koitetaan niin kuin kivuta sinne yläilmoihin jollakin omatekoisella konstilla. Vaan että se mitä me uskotaan, niin siihen tulee Jumalalta voima niin, että se on todellista. Mä voin elää tätä joka päivä. Joo, just noin. Musta tuntuu, että monet ajattelee, että evankeliumi on niinku, vähän niin kuin kynnysmatto, mihin pyyhitään jalat, kun mennään sisään. Että tiedätkö, että okei, että nyt mä oon niinku jotenkin kelvollinen astumaan tähän taloon sisään. Ja sitten ihan hukasta, miten täällä eletään täällä. Mitkä on tämän kodin säännöt tai tämän talon säännöt. Niin ei toi ole evankeliumi. Ei ole silloin ehkä ihan ymmärtänyt, että mistä on kyse. Että siinä on voima myös siihen elämään. Että ei se lopu siihen kynnykselle, että tähän pyyhit jalat ja sitten koitat pärjätä omillas. Ei se niin mene. Että tämä oli se, millä mä tulin sisälle tähän näin. Mä aloin seurata Jeesusta ja nyt loppu on sitten käyttäytymistapoja ja sääntöjä. Yritetään keksiä, miten tässä eletään. Niin, joten jonkun kulttuurioppimista tai jonkun semmoista, niin ei se mene niin. Osata sanoa oikeaan kohtaan halleluja ja aamen. Joo. No te kaikki olette uskovasta perheestä, teidän perhe on uskovaisia, te olette saanut lapsesta asti, toisin kuin minä, joka en ole saanut semmoista kasvatusta, niin mua kiinnostaa se, että miten te siirryitte siitä lapsen uskosta henkilökohtaiseen elävään uskoon ja suhteeseen Jeesuksen kanssa? Mä voin tyhjentää pankin heti, en tiedä. Joku muu varmaan ulkopuolelta voisi itse asiassa vähän sitä analysoida, mutta täytyy myöntää, että mä en ole ihan varma, koska se on tapahtunut niin kuin matkan varrella ja mä oon huomannut, että se ei ole ollut sellainen yhden päivän niin kuin täyskäännös tai joku, missä mä olisin tehnyt jotenkin jotain oikein, jotta tästä eteenpäin mä olisin sitten siinä kiinni. Vaan se on ollut niin pitkä matka, että en mä pysty sanomaan, että mitä kaikkea siinä on tapahtunut. Siinä on tapahtunut ihan valtavan paljon kaikkea. Yhtä lailla niitä kokemuksia ja yhtä lailla sitä sanaa ja se kaikki sekoittuu vaan sellaiseen pitkäksi janaksi nimeltä elämä. Ja jos nyt sieltä mun pitäisi nostaa joku hetki, jossa se on jotain tapahtunut, niin en minä osaa sanoa. Mä tiedän, että varmaan suunnilleen mennään vuosissa 2008-2012, mutta 4 vuoden aikajana niin on siinä aika paljon tapahtunut. Okei. No tuo on hyvä vastaus. Mites Essi? No niin, uskovasta kodista ja kaikki nämä tarinat kuuluu niin sanotusti pyhäkoulussa, mutta sitten jossain lastenleirillä mä annoin elämäni Jeesukselle, mutta mä en ihan silleen tajunnut, että mitä mä tein. Ja sitten yläasteella niin mä tajusin, että mulla on tässä niinku vaihtoehto, joko mä niinku seuraan sitä mun vanhempieni Jumalaa, jota mä en tunne, tai sitten mä lähden maailmaan. Niin sitten mä muistan, mä joskus 7-luokan puolivälissä tein sen päätöksen, ja sitten mä tajusin, että mun niinku täytyy tutustua sitten siihen, että mä en oikeasti tiedä, että mihin mä edes tyyliin tarviin Jeesusta. Niin mä päätin ja mä lähdin. Tuo on kyllä jännä tulokulma tähän niin kuin koko uskoon, että mä tavallaan jo uskon, mutta mä en tiedä, mihin mä tarviin Jeesusta. Taas kun mä tulin uskoon, en tiennyt asioista mitään, kohtasin Jeesuksen, kohtasin Jumalan voiman. Ja tavallaan mä niin kuin heti tiesin, että mihin mä tarviin tota. No, mites Eetu sulla? Paljon on niin kuin Henny ja Essin elämäntarinan kanssa yhtäläisyyksiä. Mä muistan konkreettisia hetkiä, missä mä kohtasin Jumalan voiman, missä mä tein niin kuin henkilökohtaisen ratkaisun ja mä tunsin sen niin kuin kaikessa, mitä mulla on, että Jumala
todella on niin kuin olemassa ja elää ja vastasi tähän mun rukoukseen, kun mä annoin hänet, niin kuin itseni hänelle. Niin se on semmoinen, mikä kantoi monta vuotta, niin kuin sanotaan, että niin kuin yläasteen lukion ajan se semmoinen niin kuin vastaansanomaton kokemus Jumalasta, Jumalan voimasta. Mutta se oli kuitenkin ennen kaikkea kokemus, niin, että mä kuvaisin sitä, mä nyt tämmöiset vertaukset tässä sanon, että se oli vähän niin kuin mä olisin perinnyt mun vanhemmilta nyt talon. Ja sitten siinä meni aika kauan, että se tuntui niitten talolta. Ennen kuin se oikeasti, niin kuin, voisiko sanoa, että mä aloin itse elämään siinä talossa. Et mä en ollut enää niin kuin vieraana tai että ne ei ollut niin kuin muilta tulleita juttuja, vaan että niistä tuli niin kuin omia juttuja, omia ajatuksia, omia valintoja. Et mä ajattelen niin, että semmoisesta niin kuin perijän roolista niin omistajan rooliin, jos tämmöistä ilmaisua nyt käytetään, niin se oli niin kuin ehkä se, missä niin kuin konkreettisesti mä tein valinnan, että okei, että mä lähden tähän kaikella, mitä mulla on, että mä en ota vaan niin kuin jotain palasia sieltä tai mä en rakenna vähän niin kuin tähän mun, voisiko sanoa, perimään nyt. Mä en tee vaan tapettien vaihtoa tähän kotiin, minkä mä oon saanut, vaan että nyt vedetään jyrälätään ja niin kuin kivijalasta ylöspäin uudestaan. Tuo on niin kuin hyvä kuva, että miten kasvaa, ja kun mietin omia lapsia, jotka kasvaa, nyt saa kasvaa sitten tietenkin uskovassa perheessä. Niin paljon on tuommoista niin kuin perittyä, että jos ajattelee, että irtaimistoineen perii vanhempiensa talon, niin ennen kuin siitä tulee tuolla tavalla oma, niin sehän on aika pitkä tie. Eli sä tavallaan tiedät ja ymmärrät ja omistatkin semmoisia asioita, mitkä sä et oikeasti kuitenkaan henkilökohtaisesti vaikka Raamatusta löydä niitä tai tiedä, että miksi näin. Sä oot vaan tottunut tekemään niin. Ja siinähän on kaksi vaihtoehtoa. Sehän saattaa se sun oppimasi olla Raamatusta ja sä oot jonkun hengellisen rikkauden kanssa tekemisissä, että onneksi mut on kasvatettu tähän. Sä tajut sen myöhemmin. Tai sitten siellä voi olla semmoista, mikä ei ole Raamatusta ollenkaan, mutta on mennyt niinku siihen samaan käsitykseen, että joo näin, Jumalaa palvellaan. Ja jossain vaiheessa sä tajuat, että hetkonen, että eihän tätä löydy Raamatusta ollenkaan, että tää on vaan niinku tämmöinen perinnäissääntö. Niin mä mietin tämmöistä kuvaa, että kun sulla voi olla olohuoneen seinällä sitten se taulu. Mikä on sun lapsuudesta asti, sulla on ollut se taulu sinne seinällä. Sitten et koskaan ymmärtänyt sen pointtia, se ei ole sun mielestä mitenkään hieno. Sanoin, että mikä ihmeen juttu tää on, ja sä haluat heittää sen pois. Mutta sitten kun sulla tulee ikää ja sä oot muuttanut siihen taloon, sä itse uskot ja sä itse rupeat elää todeksi, niin sä saatatkin tajuta, että tässä taulussa, että nämä on mun isovanhemmat. 30-vuotiaille merkkaa jo huomattavasti paljon enemmän niin kuin sukujuuret ja se niin kuin perimä, mistä mä tuun ja kuka mä oon. Että ei lapsena, ne oli vaan jotakin tuntemattomia ihmisiä siinä taulussa. Niin tällä tavalla sä voit löytää niin kuin sun elämästä niitä asioita, mitkä sä oot saanut sun vanhemmilta, mutta minkä arvoa sä et ole osannut nähdä, kun sä kasvat henkilökohtaisessa uskossa. Niin, että se ruma taulu, mikä heti menee, niin oli 10 miljoonan vanko. Niin, joku ruma maljakko sinne tai jotain. Niin, että se voi myöskin olla arvokasta, että mä niin kuin ajattelen, että monilla uskovien kotien niin kuin lapsilla on se vaara, että ne heittää pois jotain kallisarvosta siitä uskosta sen takia, että ne näkee, että omat vanhemmatkin ovat ihmisiä, oma perhekin on ihan vain tavallisia ihmisiä, ne on keskeräisiä, epätäydellisiä. Ja sen sijaan, että antaisi niille sen armon, että nekin saa olla keskeräisiä, niin tavallaan rupeekin laittaa pois jotain niistä asioista, mitkä Jumalalta on saatu. No mitä Essi, sä ajattelet tästä? Että tyhjensit pajatson. Pajatson tyhjennys. Vieläkään niitä on jossakin pajatsoja? Ei ole tullut pelattua kyllä. Loppu noi pennit, millä ne käy. ei ole niin vanhoja kolikoita enää. Niin, ja muuten pelaisin pajatsoa, mutta kun loppu ne pennit. No hyvä. Mä kiitän tästä. Yhdessä jaksossa ei valitettavasti voi sanoa kaikkea eikä tyhjentävästi kuitenkaan sitä pajatsoa, että ihan päätyy asti tyhjentää. Mä kiitän Eetu ja Henny ja Essi tästä keskustelusta. Mä aivan niin kuin jotenkin, mä sain teiltä paljon tässä, täytyy kyllä ihan tälleen julkisesti tunnustaa. Koska mun tausta on ihan erilainen
niin kun te kerrotte, mitä te ajattelette, niin siitä tulee niin kuin, tiedätkö, mulle pääomaa. Mä näin asioita, mitä mä en ole ennen nähnyt. Ja kiitos myöskin sulle kuulija. Tämä on Kulovalkea podcast. Tervetuloa linjoille taas ensi viikolla.